Joo. Meitsi on Juha-Pekka Tapani Heikkinen, laulaja, lauluntekijä, kitaristi ja muun muassa katusoito Suomen mestari 2011. Olen esiintynyt soolona sekä maailman parhaan ja niin edelleen bändin kanssa yli 100 keikalla ympäri Suomea viime ja tämän vuoden aikana. Nyt olemme tekemässä uutta väkevää tahnaa levyä. Sen lisäksi teemme tällaisia Susi Ruusu -kollegepaitoja ystäväni kuvataiteilija Otto Majan designaamana. Sen lisäksi myyntiin tulee myös vielä erilaisia osallistavia elämyspaketteja. Toteutamme tämän projektin uuden kotimaisen mesenaatti.me yhteenrahoituspalvelun kautta, koska tällä tavalla pystymme kokeilemaan, onko näille tuotteillemme oikeasti kysyntää. Jotenka sinä olet nyt avainasemassa yhdessä kanssamme toteuttamassa tätä projektia, joten jos ja kun saamme tuon ylhäällä näkymän summan kasaan, niin tammikuussa menemme studioon, äänitämme elämän suuremman väkevää tahnaa -levyn. Helmikuussa vähän kääntelemme nappeja ja tilaamme nämä susipaidat. Ja maaliskuussa juhlimme yhdessä sinun kanssasi väkevää tahnaa levyjulkkari bileissä. Käy toki vielä vaikka kurkkaamassa nettisivuomme osoitteessa facebook.com/Juha-Pekka Tapani Heikkinen. Sieltä löydät kuvia, vanhoja biisejä ja keikkapäivämääriä. Tai valitse suoraan täältä paneelista oikealta itseäsi miellyttävä tuote ja lähde mukaan. Kaikessa yksinkertaisuudessaan siis haastan sinut mukaan toteuttamaan kanssani talven hillittömintä brokkista.